No morjes, mun nimi on Perttu ja mä oon uusi tuotantoyhtiöstä kertomassa nopeasti 360 videosta. Tässä meillä on tämmönen aika normaalin näköinen video, se on kuvattu GoProlla. Laatu on todella hyvä, sillä pystyy zoomailemaan tässä ja katsoo vaikka muiden autojen rekisterikilpiä tässä tai mitä ikinä. Tässä on Jussi, joka on tän mahdollistanut tän demovideon ja tän kaiken ja tää on tosiaan demo ja tän pystyy tosta noin klikkaseen päälle tän video. Se mikä tekee tästä erikoisen, niin tää on monella kameralla kuvattu ja nyt kun Jussi lähtee siinä käveleen, niin me pystytään lähteä seuraamaan sitä liikuttaan tällä hiirellä tätä kuvaa. Me voidaan tosiaan katsoa taivaalle ja maahan ja ihan mihin tahansa. Ja tässä videossa voi ympärillä tapahtua mitä ikinä ja sitä voi sitten katsoa ja itse käydä kattelemassa sitten tästä videosta mitä haluaa, just nyt siinä pyörii ympyrää. Tämä on tosiaan 20 sekunnin video. Se kesti tunnin renderoida, että tässä on niin monta kameraa ja muuta, että tässä on aika homma. Ja sitten kun huomaatte, että tuossa tulee tommosia pieniä bukeja vielä, niin ne on käsityötä, se pitää sitten editoida sillä lailla, laittaa ne kamerapulmat sillä lailla, että ne saa pois. Ja sitten me saadaan tosiaan lasin, noin 3D-lasille, vaan mä en oikeesti edes tiedä mikä se virtuaalilasikko se nyt on se nimi sitten, niin saadaan tälle moodille se kanssa ja päätä pyörittämällä voidaan katsoa tätä kuvaa. Sitten tässä saa tosiaan kaikkia muitakin hienoja efektejä. Tää on tämmönen 360 video playeri, jolla pystyy tätä kuvaa sitten tällään näin säätää. YouTube ja Facebook nykyään tukee kans tätä videoa, että siellä pystyy kanssa sitten tän kanssa kikkailemaan. Ja tää on nyt rantautunut Suomeen. Tää on ihan uusi meininki ja tää mahdollistaa ihan todella paljon uusia asioita, ihan kaikkea. Ja mä oon ainakin tosi innoissani tästä, että uudesta teknologiasta, että tällä voi tehdä vaikka mitä, tulee varmasti monessa yrityksissä näkyy eri tavalla. Mut joo, tämmönen nopeasti 360 videosta. Tämmöstä ensimmäistä purasua. Ja me tehdään lisää videoita ja kaikkea selitellään tästä kyllä siitä mukaan, kun saadaan itsekin kuvattua ja muuta, että kovat pöhinet tässä on menossa. Jees, mutta video tippuu sitten sitä mukaan, kun saadaan kuvattua. Ja kysymyksiä voi lähettää meille ja mitä ikinä, niin kyllä vastaillaan tästä ja ollaan tiivisti mukana tässä. Kiitos katsomisesta ja hyvää päivänjatkoa.